Terve taas täällä. Jakehimer 23 ja selviytyminen on. Selviytyä kyllä. No voi Facebook. Joten tässä on pari neuvoa, miten selviytyä kyllä. Täällä metsässä. Yksi. Laita tosi paksut sukkakerrokset. Se on tosi järkevää. Tokaksi. Laita tietysti kumisappan ja villasukat alle. Kolmas sitten on se, että ota kaksihaarainen keppi. 4. Käytä sateenvarjo. Jos on aurinkoinen päivä, niin sateenvarjosta voi olla vielä hyötyä. Että laitat sen käärmeen päälle sateenvarjon, niin se lähtee pois. Ei riittävän valon takia. Elikkä tässä on selitelty siis vähän yli minuutti, mutta se oli sitten siinä. Ja anteeksi tästä minun pähkävästä puhumisestani, sillä minun suussani on juuri purkka, mikä on aika outoa yleensä. Sillä soflaue. No, eikä se ollut siinä. Nähdään sitten ehkä seuraavalla kerralla pelien parissa. Joskus syksyllä. Mutta täällä oli Jakehimer 23 Trajaskelin uskollinen fani. Vaikka en ole laittanut hänelle yhtään kommenttia. Se on outo. Mutta Trajaskel, kiitos sinua tosi paljon siitä läpipeluistasi. Sillä ne oli tosi hauskoja. Joo. Mutta muistan laittaa myös ehkä kommenttia näistä asioista, jos et ole katsonut tätä. Elikkä se on sitten morjes.